Ikke alle sammen. Skidt. Sten, saks, papir. Nej, hold nu kæft. Ej, det var fuldt ud fortjent. Jeg var foran hele vejen. Sorry. Nine knots for me. Yeah. Yeah, that's good.
Mörkö se lähti piiriin. Se on helppo katsoa mikä taulu on kulunut. Marco, c'est... Das ist mooi. Dit is wat een Jos. Dit is Jos. Ja, dat is maar. Alright. Just check this out. Kato Heli sitten kun se alkaa, niin se ovikin sitten ääntä tänne sieltä. Kiitos. Tai tuleehan sitä, mutta ei tule niin paljon. Kuka meille kirjaa? Maestro. Itse, joo. Joo. Zullen we het zo doen? Ei. Zo, die is echt super. Zo doen. Nee, dat is van niet. Ja, dat is fijn. Say 6 o'clock. Clear. Nee, niet zo. 3 more. Ja. Ja, oké. Heb je de EU zeker? Ja, ik accepteer dat, ja.
voetjes.
tager jo ikke lang tid at blive drejet.